olen jo aika iäkäs mies, 66-vuotias. Sono Alto Pasillinna, uno scrittore dal mestiere, sono già abbastanza vecchio, 66 anni. Minä olen työskennellyt kirjailijana jo, voi sanoa, että noin 30 vuotta ja olen kirjoittanut, ja ehkä vielä vähän pitempäänkin, olen kirjoittanut 34 romaania. Come scrittore ho lavorato già più di 30 anni e ho scritto 34 La domanda romanzi. che le vorrei porre è, per il suo nuovo libro, Miglior amico dell'orso, perché un orso come personaggio? Dopo la lepre, dopo una volpe, animali più semplici forse? Miksi jäniksen ja ketun jälkeen karhu? Minusta se on suomalaisen kirjailijan kohdalla niin hyvin luontevaa. Karhu on itse asiassa miltei niin kuin meidän jonkinlainen kansalliseläin. Suomalaiset olemme eläneet karhujen kanssa aika paljon ja silloin on luontevaa, että myös suomalaisena kirjailijana minä käsittelen karhuja. Per uno scrittore finlandese questo è molto naturale, l'orso con che abbiamo vissuti 10.000 anni in Finlandia è quasi un animale nazionale di Finlandia. I libri scherzano molto sulla religione, ironizzano sulla religione, non ha mai avuto problemi da questo punto di vista? Ei mikään ongelma, mutta monien tai suurin osa ihmisistä on kiinnostunut uskonnollisista kysymyksistä ja varsinkin kirjailijat, niin myös minä. Ja olen kuvannut luterilaista uskontoa, sen puutteita, papien ja piispojen myös virheitä ja sitten olen hiukan leikkisään sävyyn myös perustanut romaanissani ihan oman ukkosen Jumalan uskonnonkin. Credo che tutti scrittori sono interessati dalle domande religiosi, anch'io e mi pare che ci sono molti sbagli nella Chiesa, i preti hanno sbagliato. Io il dovere di uno scrittore è di criticare cose come queste e anch'io ho fondato una religione propria, questo del Dio del tuono. Un libro veramente molto divertente, Figlio degli del tuono. Tietysti monet papit ja jotkut piispatkin ovat hiukan mielensä pahoittaneet, mutta lukijoiden suhtautuminen on ollut miltei poikkeuksetta hyväksyvää ja he ovat oikeastaan olleet monissa kriittisissäkin havainnoissa tai väittämissä, niin ne ovat olleet samaa mieltä kuin minäkin. Questa parte della mia produzione non ha piaciuto tutti. Alcuni preti o vescovi non l'hanno trovato bello, ma la maggioranza dei lettori hanno accettato anche questa parte dei miei romanzi e questo è più importante. Censura, no, non c'era. E si è anche fatto un'idea dei lettori italiani, incontrandoli a Torino in occasioni come queste. Che cosa ne pensa dei lettori italiani? No he ovat tehneet kyllä minuun, ja tietysti aivan luonnollisista syistä, kun he ovat ottaneet yhteyksiä, niin he ovat tehneet minun tavattoman hyvän myönteisen vaikutelman ja suoraan sanottuna niin minusta on ollut hyvin valloittavaa tavata ja muutama sana vaihtaa heidän kanssaan. Ja täytyy vielä mainita, että olen näiden kirjamessujen aikana tavannut näitä lukijoita useita satoja ja poikkeuksetta heidän
he ovat tervehtineet iloisesti ja tyylikkäästi minua. Tämä on ollut erittäin viehättävää. Sì, l'impressione è molto positiva. Ho incontrato qui centi, forse 1000 dei lettori e tutti sono stati appassionati e questo è quasi incredibile di vedere per uno scrittore finlandese. Si può consigliare qualche libro oltre ai suoi, che sono tutti veramente molto belli, qualche libro che ci faccia conoscere meglio la Finlandia? Vetäisin esiin vanhan suomalaisen klassikon, maalaiskirjailijan Pentti Haanpään, jonka tuotanto Isakki Vähäpuheisesta niin kuvaa suomalaisuutta ja Suomea aika osuvasti, niin että ehkä se saattaisi olla sopiva kirja myös italialaisten käsiin. È un problema che tutti romanzi ottimi finlandesi non sono tradotti, ma in questo rispetto vorrei nominare uno scrittore finlandese che si chiama Pentti Haanpää, che descrive la vita rurale finlandese in un modo che è eccezionale.